Morjens ja tervetuloa vuoden ensimmäiseen videosäkkiin. Ja tämä on siis videosäkki-ohjelma, jossa käsitellään DVD, Blu-ray, 4K, Ultra HD, levoja ja myös tietenkin videokasetteja VHS Betamax-formaatissa. Ja joskus mä vaikka saan laserdiskejä, niin miksei. Eli kaikkeen leffoihin ja videoihin liittyvää, kyllä. Ja tässä ekassa jaksossa sitten unboxataan vähän tämmösiä rästiin jääneitä unboxi-hommia, koska mulla se mega super hyper unboxaus oli ennen joulua. Niin siinä multa taas vaihteeksi unohtui pari pakettia, mikä mun piti silloin unboxata. Mutta siinä oli niin sikana unboxattavaa, että se on ymmärretty, että välistä jää jotain sitten. Mutta nyt mä siis, niin kuin mä lupasin, niin mä muutan tämän homman niin, että mä en tee yhdessä livessä koko kuukauden pottia, vaan aina silloin täällä, kun tupsahtelee paketteja, niin teen niitä sitten pois alta. Ja ensimmäisenä meillä on sitten tämmönen postipaketti. Ja mitäs meillä täällä onkaan? Ketju Karipusey, Kaappaus merellä. Ja tämähän on tämmönen filmi kuin The Chain, vuodelta jotain 2002 lukee tässä DVD:ssä, mutta en tiedä onko se leffa silloin tehty. Eli The Chain on tämmönen elokuva. Tän on ohjannut semmonen äijä kuin Luca Perkovici, ja se ei sano mulle yhtään mitään. Mä kattelin tän jo, tää on tämmönen keskinkertainen, hyvin keskinkertainen actionfilmi, minkä ainoa vetonaula on sitten tietenkin Karipusey. Kyllä, Karipusey on tunnettu luonnennäyttelijä kyllä sitten näistä, kuten niin kuin sanottu tässä Kaappaus merellä ja sitten mitä sillä nyt on pahisrooleja esimerkiksi Lethal Weaponissa. Kaikkihan tietää Karipusey, mutta ei tää ei ole mikään kauhean erikoinen Karipusey-filmi kyllä. Että se ei pääse tässä revittelee. Tää juoni on semmonen, että tää Karipusey on tämmönen huumekyttä, joka jahtaa tämmöstä huumekauppiasta, mikä tässä kannessa nähdään. Ja sitten se saa sen kiinni, mutta sitten ne eksyy viidakoihin ja sitten ne kahlitaan tälle ketjulla sitten toisensa kiinni. Ja sitten ne joutuvat yhteistuumiin sitten joutuvat sitten selvittämään itsensä pois tästä kiipelistä. Mä en edes muista, miten tää loppui. Niin tää oli niin keskinkertainen. Tää on just semmonen film, että mieli alkaa haahuilemaan ympäri ämpäri ja tekee mieli tehdä kaikkea muuta kyllä. Erittäin unohdettava. Mutta se, minkä takia mä hommasin tän, on tietysti tää Hollywood Actions. Mähän puhuin näistä Hollywood Actionsseista jo viime kerralla. Että tää Hollywood Actions on tämmönen kummallinen tuotemerkki. Joku Elab AS levittämä ja Diamond Karat on yksi tuotemerkki tässä. Ja mulla on kaksi muuta Hollywood Actionsia. Toinen on Robert Davin tähdittämä David A. Priorin ohjaama action-filmi verkossa. Oli se Tenet vai mikä se oli? Tääkin oli tosi keskinkertainen. David A. Prior on tehnyt paljon paskaa, mutta siis sen yleensä ne, esimerkiksi Kill Zone on helvetin hauskaa paskaa, mutta tää oli helvetin tylsää paskaa. Ja myös se Demoni yön teurastaja, kaikkihan ovat nähneet sen Robert Davi, David A. Prior leffan Demoni yön teurastaja, Night Trap, niin sekin on tosi paskaa. Mutta olihan tällä parivaliakolla on se yksi hyväkin action-filmi. Mä en muista sen nimeä, se löytyy mulla tuolla. Vittu kun mä en muista sen nimeä, mutta sitä oli New Orleans, se oli semmonen action-leffa, missä sitten oli semmoinen kova raitiovaunu taka-ajo, ja se menee ehkä 5 km/h, se pitää nähdä, että sen ymmärtää. Sitten tietysti, minkä mä esittelin tuossa harvinaiset leffat perkaamisessa, niin Hollywood Actionsin Terminal Force, tää on näistä kyllä se varmasti halutuin. Tää on Brigitte Nielsenin tähdittämä science fiction spektaakkeli kyllä. Tää on uskomattomia tehosteita ja paljon hienoa vauhtia tässä halpis science fiction filmissä. Mutta siinä on nyt nämä kolme mitä mulla on Hollywood Actionsseiltä. Se on niin tyhmä nimi tää Hollywood Actions. Jos sulla on Hollywood Actionsseja ylimääräisenä, niin mulle kyllä kannattaa niitä tarjota. Mä oon niin tyhmä, että mulle kelpaa kaikki Hollywoodin actionsit kyllä. Sitten mennään eteenpäin. Mulla on siis 3 pakettia. Eli tää on nyt toinen näistä paketeista sitten. Juu! Tää oli semmonen, mistä mä oli oikein odotin, että mä pääsen puhumaan. Eli Jake Gyllenhaalin tähdittämä tämmönen elokuva kuin Enemy, jonka on ohjannut sitten toi
toi, sano nyt, Denis Villeneuve. Eli mies, joka tunnetaan paremminkin uuden tulevan The Dune-elokuvan, by the way, aivan varmasti teen elokuvissa nyt jakson siitä, sit, jos me joskus päästään katsomaan sitä elokuvaa. Tänä vuonna pitäisi päästä. Dune, tuleva Dune ja sitten tietysti Blade Runner ja sitten tietysti toi Prisoners ja sitten Signal, siis mikä toimisi ne avaruusoliot tulee? No kuitenkin kyllä te tiedätte sen avaruusolioiden saapumis. Arrival, no niin, Arrival, sitä mä hain tässä jo. Mutta tää on ihan mielenkiintoinen mysteeri, thrilleri kyllä. Jake Gyllenhaal tekee hienon kaksoisroolin, eli tää on mies, joka huomaa, se kattelee elokuvaa ja huomaa, että ihan samannäköinen jätkä on siinä elokuvassa. Ja sitten se alkaa selvittää, että kuka tää jätkä on, ja menee sitten syvemmälle tämmöiseen hyvin mysteeriseen ilmapiiriin. Tää ei niinku todellakaan pitele katsojaa kädestä, tää ei yhtään selitä, että mistä siinä on kyse, eikä se ole välttämättä oleellistakaan. Tää elokuva on enemmänkin tämän päähenkilön niin kun se tilanne, mitä se kokee, niin kun, kuinka confused se on. Kenties tämä on ehkä joku tämmöinen allegoria niin kun skitsofreniasta tai jotain semmoista. Mutta toisaalta ehkä tämä leffa myös tuntuu vähän sillä, että tämä tuntuu, että tästä niin kun puuttuisi kokonaan kolmas näytös kyllä. Että se jo jää, kaikki jotka on nähnyt tämän leffan, mä en todellakaan halua spoilata sitä, kaikki jotka on leffan nähnyt, ne muistaa sen loppukohtauksen, niin musta vähän tuntuu, että okei, se tulee niin puskista, niin okei, what the fuck, nyt mä oon kiinnostunut, mut sit se niin kun mitään ei tapahdu, joten niin en mä tiedä, että mä olisin ehkä kaivannut vielä jotain lisää, mutta siis hyvin tunnelmallinen ja oikeastaan vähän naurettavakin. Rupesin vähän naurattaa, että miksi tää on näin synkkä, koska tässä ei oikeasti mitään tapahdu. Niin kun, siis, jos tää olisi tosielämän tilanne, niin jos sä vaihtaisit vähän musiikkia, niin se voisi olla vaikka komediaelokuva. Mutta joo, Denis Villeneuve ei ollut valinnut komedian polkua, vaan se on, hän on vaan valinnut sitten tämmöisen mystery-thriller. Ja hyvä semmonen leffa tää enemmän kyllä onkin. Ja mulla on tässä, tää on Suomi Kansilla, mä löysin tän 5 tähden leffadivarista, hintaa kokonaiset 6 euroa. Ja mielestäni tää on jossain määrin ehkä harvinainen tää Suomi Kansin varustettu enemi kyllä. On sitä parilla kympillä näkynyt tuo harvinaisten leffoja myyntipalstalla, joten tää oli mielestäni ihan hyvä löytö. Ja tää on Atlantic Filmin julkaisu, Atlantic Filmi. Ja kuvan laatu on kyllä niin kuin tyypillistä Atlantic Filmi, siis semmoista halpaa, halvan näköinen paskakuva. Mä en tiedä, mistä ne masterit vetää, mutta niin kuin, mä oon samaa huomannut Future-filmillä ja Atlantic-filmillä, että niin kuin, en mä tiedä. No siis ihan hyvä, mutta niin kuin, siis kaikki just tämmöiset liukuvärit ja sitten kun menee feidiin, mustaan feidiin, niin se kuva menee sanotteeksi satanan palikaksi ja se on aina huono merkki. Vittu, se vituttaa saatan! Sitten meillä on hei klassikkofilmi. Tääkin on ollut vaikka kuinka kauan mulla odottanut tässä. Siis niin kuin vittu, hei kattokaa, VHS. Oi, keskiyön pikajuna, motherfucker. Kyllä, R-videon keskiyön pikajuna. Ja tällä mahtavan näppärällä snapper-keisillä, onpas tämä pölynen. Pyhitäs videospacein kunnia. Kunnia paitaan tää pöly pois. No niin, nyt kiiltä. Joo, tosiaan snapper-keisillä varustettu harvina. Sehko. R-video julkaisu. Ei kauhean usein tällä kansilla näe tätä filmiä. Paljon yleisempi versio on sitten se camcover-versio. Mutta mun tietenkin se on vähän leikattu. Ja tässäkin lukee alkuperäinen elokuvaversio. On 121 minuuttia. Videoversiona sallittu 119 minuuttia. Mä en tiedä mitään, mitä tää tarra tarkoittaa. Siis tää viittaisi siihen, että taas leikattu. Mutta siis mä en tiedä, jos joku tietää, niin mitä tästä olisi leikattu, koska ainakin mitä mä katsoin, niin se filmin raain kohtaus, missä se hakkaa Rifkin siellä pesutuvalla, niin se on mun mielestä ihan niin kuin täyspitkä tässä, että en mä tiedä, se voi olla jotain muutakin sitten, mutta jos joku tietää jotain faktaa, niin saa kyllä kertoa mulle. Erittäin hyvä leffa. Tää näyttelee tää, se on tai sanotaan, tää on ohjannut Alan Parker ja Oliver Stonein kässäristä. Ja tää on muistaakseni ensimmäinen Giorgio Moroderin leffon musiikki, mitä se on tehnyt leffoihin. Ja oikein hyvä musiikki, se joo,
Joo, ja Billy Hayes oli tosielämän veijari, joka jäi sitten turkkilaiseen vankilaan, kun se kuljetti hasista, ja se sai sitä elinkautisen, mutta sitten se pakeni. Mä en tiedä, kuinka realistinen kuvaus tää siitä sitten henkilöstä oikeasti on, mutta niin kun, yhtä ja kaikki, hieno leffa, ja Paul Smith, te tiedätte sen ärsyttävän näköisen jätkän, se iso äijä, niin se näyttelee hyvin, hyvin julmaa turkkilaista vanginvartijaa tässä, ja kuten siellä Billy Hayes sitten sanoikin, että on hauskaa, että sikojen valtiossa, eli Turkissa, ei syödä sikaa. Siis jos sinä et ole nähnyt ikinä elokuvaa keskiyön pikajuna, mä tein tämmöisen kameraleikin tähän, niin ehdottomasti tämä on sinun katsottava kyllä. Suosittelen elokuva, elokuvien klassikkoja. Tiesittekö muuten sitä, että kässärissä luki, että se pakokohtaus olisi kestänyt paljon pitkään, että se meni uimaan jokin mereen ja väisteli merimiinoja ja jotain tämmöisiä. Ja sitten Alan Parker oli sanonut, että hei, meidän ei tarvitse kuota tätä. Että, ja sitten tuottajat sanoi, että mitä vittu, tämä on niin elokuvan ainoa action-kohtaus, mitä vittua, niin kuin, ei tämä toimi niin kuin ilman sitä. Sitten on, hei, tulkaa katsoa, mitä mä oon editoinut, tulkaa katsoa tämä leffa ja sanokaa, että tarviiko tämä siihen loppuun enää mitään. Ja ei todellakaan tarvi. Loppu on täydellinen. Ja tämä on hieno julkaisu ja mä tykkään näistä snapper-caseista kyllä todellakin paljon. Asiaa. Sitten mulle tuli hei nää kauan kaivatut korvaavat levyt. Joo, eli Friday the 13th, Jason X. Ja sitten Jason Goes to Hell. Ja sitten Friday the 13th, Part 3D. Eli tää näissä oli valmistusvirhe Shout Factorylla. Ja ne sitten ilmatteeksi korvas. Eli niille tyypeille, jotka tilasivat tämän Friday the 13th boxin sitten. Ja muistatte sen, että tää mun kappale kärsi erittäin näästeistä kosteusvaurioista, koska olin niin typerä jätkä, että tosiaan niin pistin ilman kostuttajan tekemään tunnelmaa tuohon videon taustalle, mutta en tajunnut sitä, että ilman sitä suutinta se leviää siihen ympäristöön, ja toi sitten kastu sitten, ja no, patterilla mä sain kuivattua sen, mutta kyllä se nyt pilalle meni tää hieno kotelo kyllä, että typerä on tässä, ja tässä on se, joka kärsii. Typerästä omistajasta kärsii koko Friday the 13th box. Mutta kuitenkin, tässä on nämä korvaavat levyt, eli Jason Goes to Hellissä oli semmoinen tapaus, että se on se ainakin se yksi tappo, missä äijältä vedetään käsi katki tuolla parkkipaikalla, niin siinä ei ollut sitä unrated-kohtausta, vaan se oli R-rated-kohtausta. Siinä ei näy, kun siis luu tulee kädestä ulos. Niin jostain syystä ne ei ollut huomannut pistää sitä ollenkaan. Mutta tässä versiossa se pitäisi olla. Sitten Friday the 13th Part 3D, niin jotain vikaa kuulemma siinä alkuteksteissä oli, mutta siis niin kun mä en todellakaan tiedä, mitä siinä on ollut, koska sanottiin nimenomaan niissä 3D-alkuteksteissä, mutta mä nimenomaan katoin 3D:nä ja en mä huomannut sitä mitään vikaa. Mutta jonkun mielestä siinä oli vika, että se piti korvata sitten. Ja sitten tietysti Jason X:ssä, niin muistatte sen kohtauksen, missä Jason fucking Voorhees niin tappaa ne kaksi muijaa, ne hologrammimuijat siellä makuupussilla hakkaa niitä toisiinsa kiinni. Niin jostain syystä tässä siinä viallisessa versiossa puuttui niin kuin muutama ääniraita siitä kohtauksesta. Siinä ei kuulu vaan niin kuin tump, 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 mutta ei kuulu niiden muijien kiljun tai jotain, mutta en mä tiedä. Se on muutenkin niin paska leffa, että niin kuin, mä en tiedä. Ei se nyt ainakaan mun katsomiskokemusta pilannut kauheasti. Ja samassa paketissa hei, meillä on tässä tosiaan vielä sitten tämä illan pää-event, elikkä Roadhouse, baby! Road fucking house, man! Roadhouse, Patrick Swayze, joo, kyllä, legendaarinen tappeluvilmi, kyllä, tässä se on. Mulla on DVD siinä sitten, ja sitten täällä on tää Blu-ray sitten jo. Eli tämä niin on hieno julkaisu. Tai no ei oikeastaan ole, nää näitä ensimmäisiä MGM:n Blu-rayta. Ja tämän kohtalo on vähän samankaltainen kuin To Live and Die in LA, eli se on MPEG-2:na enkoodattu. Ja siis ne, jotka tietää, niin siis Blu-ray yleensä enkoodataan H264
tuolla kodekilla, mutta MPEG-2 on samaa kodekia, mitä on DVD:ssä, eli hyvin vanhanaikainen formaatti. Ottaen huomioon, että tämä on tehty 2009 tämä Blu-ray, niin siinä mennessä niin se on aina on ollut jo no, yli 16 vuotta vanha formaatti tämä MPEG-2. Kyllä, tämä on Full HD, kyllä, ja bitrate on 18,7 megatavua sekunnissa, mutta se on todella huono speksit kyllä Blu-raylle. Ja sen huomaa kyllä, niin kun se on Full HD-kuva, niin huomaa, että se kohtaukset, missä on paljon liikettä, niin kyllä se puuroutuu siihen. Sen takia justiin käytetään sitä uudempaa kodekkiä, että se ei tee enää tuommoista. Niin no, anyway. Leffahan on vallan mainio, siis siitä on todisteena se, että minulla on tässä suomalainen VHS, joka on kauppiaskopio. Sitten minulla on tässä suomalainen VHS, joka on ei-kauppiaskopio vuokrakasetti. Ja sitten minulla on tässä suomalainen VHS, joka on Hotel SLT Hotel Movie, erittäin harvinainen. Ja kaikkia näitä yhdistää se, että ne on leikattu. Ja nämä on samanlaisia, nämä vuokrakasetti ja kauppiaskasetti. Mä vähän toivon, että tämä kauppiaskasetti olisi voinut olla unkutti, mutta ei ollutkaan. Mun mielestä ne on ihan samalla lailla leikattu. Nopeasti katoin ja mittasin pituuden ja se oli ihan sama. Mutta tää on vähemmän leikattu. Tää on elokuvateatteri K18-versiota. Mä en nyt tiedä tarkalleen, mitä siitä leikattu, mutta niin kun, siis vähemmän. Eli siis tässä näkyy enemmän tappelua. Mutta varmaan just se, kun se vetää Aatamin omenan irti siltä vankilanussijalta, Maikilta, niin toi Patrick Swayze, niin se on varmaan kärsinyt leikkauksia sitten jo. Mutta Roadhouse on hieno elokuva. Siis tästä justiin ensi viikolla tulee tää en mä tiedä, koska mä julkaisen tämän videon, mutta tulee sitten 9. päivä lauantaina tulee tää parhaat leikkaukset, niin nää käsitellään sitten parhaat VHS-leikkaukset live, niin tää Roadhouse varmasti tulee siinä esiin vielä sitten paremmin, mutta puhutaan hetki tästä Roadhouse-elokuvasta, eli Patrick Swayze näyttelee Daltonia, kovinta portsaria, mitä on ikinä maailmassa ollut. Ja se menee semmoista double douchea sitten, double douchebagia, menee sitä sitten vähän yrittää hillitä sitä ilkivaltaa, väkivaltaa, mikä siellä rehottaa. Tää on vähän niinku tämmönen lännen elokuva, tiedätkö, sheriffi saapuu kaupunkiin siivotakseen sen rikollisuudesta. Ja tää on hyvin sarjakuvamainen elokuva, värikäs elokuva, hahmot on vähän semmosia justiin karikatyyrejä, oikein viihdyttävä toiminta-elokuva tämä Roadhouse on kyllä, niin kuin siitä ei pääse yhtään mihinkään. Ja hyviä tappeluita, tässä on ihan sika hyviä tappeluita ja hauskoja kohtauksia kyllä. Ja Patrick Swayze näyttelee uskomattoman hyvin, siis tosi tiukka Daltoni kyllä, tämmönen tosiaan niin kuin semmoinen silent stranger, silent handsome stranger kyllä, niin kuin mikä saapuu kaupunkiin ja pelastaa kaupungin ja saa naisen, hien upea nainen tämä, jos muistan hänen nimensä sitten, mitä näyttelee tässä, Kelly Lynch, joo. Ja sitten tässä on myös Sam Elliott, mikä näyttelee tätä Daltonin parasta kaveria sitten, mikä on myös portsari. Ja sitten Ben Gazzara näyttelee tässä pahista. Ja mikä tästä tekee hauskaa on se, että niin kuin Ben Gazzara ja sitten Sam Elliott, ne näyttelee toisessakin filmissä vähän samankaltaisia hahmoja, eli Big Lebowskissa Ben Gazzara näyttelee Jackie Treehornia, se pornotuottaja, ja sitten Sam Elliott näyttelee semmoista niin kuin, no, strangeria, joka höpöttelee asioita. Mä jotenkin haluaisin ajatella, että nämä on niinku samoja hahmoja, tiedätkö? Niin se on samassa universumissa, mutta tuskin on, koska tässähän Sam Elliott sitten kuolee tämä hänen kaverinsa sitten. On semmoinen hassu tarina kerrottavana vielä tästä, että tää on varmaan ensimmäisiä R-rated-filmejä, mitä mä oon nähnyt killinä. Mitä mä muistan nähneeni? No Alienin näin tätä ennen vielä. Mutta mä muistan siltä, me oltiin mummun kanssa, me oltiin kylpylässä. Joku kylpylä tällä ja sitten mä katson, ui, täällä on filminetti täällä hotellihuoneessa. Että katsotaas, mitä tulee filminetiltä. Sitten mä katson, oi vitsi, tänään tulee. Mä en nyt muista kellonaikaa, mutta vähän myöhään, että alkoiko se 8:00 sitten Roadhouse. Ja sitten alkoiko se sitten 10:00, sen jälkeen Robocop. Mä olin niin innoissani, että ei, että sanoin mummulta, joo, meissä nukkuu. Mä kattelen vähän aikaa vielä telkkaria ja sitten mummu sanoi, joo, okei, mitä.
Mutta sitten niinku mä katsoin, mä olin sillä, yes, Roadhouse, niinku ihan sika hyvä, niinku siis siinä oli kaikki mitä tommonen 8 vanha killi tarvii, siis siinä oli hyviä nyrkkitappeluja, raakaa väkivaltaa ja tissejä oli samassa elokuvassa, joo, että silloin oli, siis niinku mä olin silloin kun se Roadhouse loppui, niin mä olin sillä, yes, niinku ihan sika hyvä filmi. Mutta mikään ei siltikään valmistanut mua siihen, kun Robocop alkoi. Niin kuin siis Robocop oli se, mikä räjäytti pankia. Varmaan niin kuin Robocop on yksi niistä syistä sitten, että miksi musta tuli tämmönen friikki, joka puhuu YouTubessa paskaa kaikista elokuvista, nauhoittelee videoita ja tekee livejä. Se oli mun tuota kokemus Roadhousesta. Ja hei, Videotalk-kanavalla, englanninkielisellä kanavalla, mä jossain vaiheessa otan tän tähän 80s action-sarjaan tota sitten, ja sitten myös sen jatko-osa, eli tästähän on tehty jatko-osa sitten 2000-luvulla, niin sen mä ajattelin katsoa kans, että se ei tule ole varmaan nättiä, mutta semmonen double feature on tulossa, eli pistähän Videotalk-tilaukseen sitten. Joo, hei, semmosia tänään, kiitos, että viihdyit seurassani, kyllä. Tässä on meidän kanavan supersäkkitilaajat, eli heille shoutoutti, Yläpeltti, Kondis, Kukkahattu, Täti, Eppu, Kupila, Filmfin, Mustaleski, Annie Rose, Someone, Paskasamppa, Oisku, Prinsäkiin, 82, Epis, 313, mikä aina pistää 313 lahjoituksia, JK Nutipää, Daniel Liljefors, KP ja Dirty Bastards, Suomen painovoima Seki ja Toni. Liitynhän sinäkin, paina sitä liitynnappia ja kato, mulla on kolme eri tasoa siinä, on tukijajäsen, jäsen ja supersäkkijäsen. Eli nämä auttavat meikäläisen kanavaa sitten selviämään julmassa YouTuben maailmassa. Ja hei, paina peukkua pystyy, jos tykkäsit tästä. Tilaahan kanava, jos on tää puhuttelee tämmöiset videoitut sua. Ja muistahan pitää hyvää loppupäivää sitten, että tuota noin niin, ja tulla sitten seuraavan videosäkin ja live-lähetyksen pariin. Se on moro tältä haavaa sitten. Moro!